Me pesemme, kuljetamme ja räätälöimme laadukkaan arjen muiden työpaikoille. Elis Textilellä suurin voimavara on osaavat työntekijämme. Olit sitten ammattilainen ratin takana, toimistossa tai pesulassa, sinä voit löytää paikkasi Elisin yhteisössä. Teemme työtä, jotta muut yritykset voisivat onnistua omassa työssään parhaalla mahdollisella tavalla. Olen aloittanut työurani Elisillä 2018 kuljettajana ja viimeisen puoli vuotta olen toiminut paikallisjakelun koordinaattorina. Työ koostuu pääosin raportoinnista, palvelun kehittämisestä ja oman kuljettajapuulin ohjaamisesta. Pääpaino kuitenkin on kuljettajien avustamisessa niin, että kaikilla on avut suoriutua päivittäisestä työstä mahdollisimman efektiivisesti.